klippikoodia tässä internet-pilvehdissä olisi. Mä oon siis ollut äänittäjä ja mä oon ollut tuolla vuodesta 2010 italialaisen yliopiston kanssa yhteistyössä ja Samin kanssa yhteistyössä Bosniassa tutkimassa nimenomaan näitä ultraääni-infraani elektromagneettisia asioita. Ja tuossa tuo kuva kertoo varmaan ihan hyvin, mistä on kysymys. Mä oon tehnyt pienen updatein tähän esitykseen, joka tein siellä 2014. Ja nyt se vielä kesti 2 tuntia, mutta nyt mulla on 10 minuuttia aikaa, niin mä menen aika nopeasti eteenpäin. Keskittyen lähinnä ääneen, ultraääneen ja elektromagneettisiin. Tässä turisti Heikki Savolainen ensimmäistä kertaa Lissabonissa. Hyvin selkeä kuva aiheesta. Mä menen nyt tälleen. Tässä on Paul de Bertoulis, jonka kanssa me oltiin kyseisellä paikalla monta kertaa. Tässä on meidän tutkimustuloksia, mitä tutkimuslaitteista on, mitä me ollaan käytetty siellä. Ja näiden Semmerin esityksessä paljon näitä kuvia, mitkä on meitä lähtöisin. Ja siellä on tehty siis radiofrequency-tutkimusasioita. Ja todettu, että siellä tunneleissa on sellaisia radiotaajuuksia. Tässä meillä on 300 MHz taajuuksia, jotka on yleensä sotilastaajuuksia. Niin me ollaan tutkimassa, se tunneleissa on todettu, että siellä on niitä, joita ei saa, joita ei pitäisi sanoa. No sitten 2014 mä tein itse tämmöisen vähän suuremman tutkimuksen kyseisessä paikassa, jossa kartoitettiin tätä Lissabonin aluetta suuremmin tällaisella on tutkimussysteemillä, joka selviää tässä. Eli, pääsimme amerikkalaisen antavan luvan jatkoon. Eli tutkimussysteemi on siis perustuva mikrofonitekniikkaan, eli kuuloon. Sitten nämä on 3 elektromagneettiset sähkömagneettiset sensorit, jotka on Sakelissa kehitetty. Ja sitten mikrofoniteknologia eli mikrofoni vedessä. Ja sitten on Peterson Electronicsin ruotsalaisen uppsalaisen firman tutkimuslaitteesta, joka perustuu lepakkotutkimukselle, eli ultraääni. Nehän on maailmassa parhaimpia ultraäänituottajia eläimiä. Niin kuin tässä nyt näette, niin siis tämmöisen systeemin me ollaan koottu tässä vuosien varrella ja se toimii täydellisessä synkronissa erittäin korkealla näyttöönottotaidolla, joka on 5-kertainen esimerkiksi verrattuna CD-levyn näyttöönottotaidolta, eli me päästään selkeä tarkkuuteen tässä asiassa. Sitten metodologia, mikä se on menetelmä. Eli tuossa, mitä juuri suomeksi selitin, niin on englanniksi selitettynä, eli ihan fyysisten ilmiöiden todettamiseen tehty kokonaisuus. Sitten tässä selitetään, nähtiinkin tunnelikuvia, tässä on mun systeemi käytössä siellä. Eli mitattiin täällä kokonaisjärjestelmällä näitä ilmiöitä siellä. Ja sitten tietysti ennen kuin mitataan ilmiötä, niin täytyy olla tietynlainen, mikä on baseline suomeksi, perusta asioille, että tiedetään mitä mitataan, ettei mitata niitä laitteita, vaan mitataan oikeita tapahtumia. Eli tuossa noin 3 muolta näette, se on tuon 3D-elektromagneettisen sensorin ominaisresonanssitaajuus, joka ilmenee kaikissa tutkimustuloksissa. Sitä ei pitäisi sekoittaa siihen, että tulee sitä muuta. Ja tämä on mun pihalla Maunulassa tehty testi. Siellä näkyy pieniä piikkejä tuossa spektrissä, eli täällä on 0 Hz ja tuolla on 96 000 Hz, eli näyttöönottotaajuus 192 kHz tästä kohtaa. No sitten mennään näihin rannetunnelin tuloksiin. Tuossa näette se punamuotoinen monoliitti ja K2-monoliitti, niin se on selkeästi elektromagneettisia tapahtumia.
45 kHz alueella. Ja näette tuolla myös toi ominaisresonanssitarjous, jos tarkoittaa, että systeemi toimii oikein. Mutta verrattuna siis tähän edelliseen, niin tässä on selkeä ero. Eli kyseisessä paikassa on elektromagneettisuutta, kyseisellä taajuuksella. Sitten mennään, nyt vaihdetaan tutkimuslaitetta, eli mennään siihen lepakkoultraääniin laitteeseen, jonka näyttäjäyttötaajuus on 768 kHz. Eli luotettava tutkimusalue ulottuu 295 kHz, siis kuultava ääntä, jota tietysti käy ennen kuulla. Tässä on noiden tunneleiden ultraäänispektri. Ja niin kuin näette, siellä munanmuotoisessa monoliitissa on 55 kHz kohdalla pieni piikki ja alempana ei mitään. Eli käytännössä oikeastaan siinä tilanteessa, kun tämä on tehty 2014, niin siellä ei ole havaittu kuultavaa ultraääntä. Sitten tässä mennään infraääniin, eli alle kuuloalueen kuuloalueen alapuolelle. Näette kahden monoliitin verrannollinen asia. Siellä on piikkejä 74 ja 121 kHz kohdalla, mutta tuo 74 Hz sitten paikallisen seismologisen laitoksen kanssa selvitettiin kyseisenä aikana. Siellä tapahtui maanjäristyksiä, eli se on todella niin sanottu maanjäristysmittaus. Mutta siis tässä esimerkkinä meidän infraäänitutkimuksella. Sitten mennään tähän, mistä puhuin aikaisemmin, meidän tutkimuslaitteesta koostumus, että siinä näkyy samalla aika-timelineilla kaikki nämä erilaiset sensorit, mitä me käytetään, eli siinä on XYZ, elektromagneettiset sensorit, sitten siinä on pieni sensori, elektromagneettinen sensori, sitten siellä on kaksi Brüel & Scherin erityistä DGA-mittamikrofonia ja sitten on tuo laahaa keltaisena ultraääni Petersonin systeemi. Eli näitä asioita, niiden kohennuksia pystyy erittäin selkeästi ja kuka tahansa tutkimaan ja luomaan mielipiteensä aiheesta. Sitten mennään mielenkiintoisen osion, eli plateau on siis se nousu siellä länsipuolella, aurinkopyramidin länsipuolella, joka johtaa siellä pyramidiin. Ja tein siellä semmoisen lähestymismittauksen liittyen ultraääniin ja elektromagneettisuuteen. Ja tämä ultraäänin testaus, siis tämä ultraäänilaite on parempia laitteita ei saa maailmasta tällä hetkellä siihen, että sen arvo, mitä se tuottaa, on hyvin tieteellisesti todennettavissa. Ja tämä kuva on taas sitten sieltä pyramidin suksasta Sami Malin mainostamasta hotellista, sen ikkunasta äänitetty lepakko. Ja tuossa näkyy se, että siis tämä korkeimmat taajuudet on 50 kHz tuolla ylhäällä. Sitten on 25 ja 5 kHz, eli viimeinen kuulema on alimman lepakon ääni. Mutta käytännössä lepakolla luottaa kolme eri ääntä yhtä aikaa, kun se suunnistaa, niin kolme on mittaus. Niin se, tuolla tavalla se sokea ihminen tietää, minne se lentää. Mutta se, että lepakon ääni koostuu kolmesta, ainakin tämän lajin. Mä en ole lepakkotieteilijä, mutta olen tehnyt yhteistyötä heidän kanssaan. Ja tämä kyseinen eläinosasto Visokon suhteen on vielä kehitteillä isoja. Mutta sitten mennään siihen länsipuolen platoon, mikä se on siis Causeway ja terassimeno. Niin tässä on logaritminen spektri aiheesta, eli tämä on 200 metriä pyramidin huipulta. T
tehty. Tämä on noin 5 minuutin mittainen pätkä. Eli tuolla näette 17 kHz ja 30 kHz välissä on toi sininen tarkoittaa siis kovempaa ääntä, punainen tarkoittaa hiljaisempaa ääntä ja tuo alhaalla olevat ruudut on siis, ne ei tarkoita mitään, koska se on kyseisen mikrofonin alue, ympärysalueen ulkopuolella. Mutta niin kuin näette, niin siis luonto on luonnollisia ääniä, eli heinäsirkkoja, sitten alussa ja lopussa on puhetta ja välissä on puhetta. Eli siis ihan luonnollista ääntä, kuuntelua ääntä. Tosin se on erittäin korkealla taajuuksilla, eli alkaen 17 kHz ylöspäin. Eli vaan vauvat kuulee tuolla. Mutta nyt mä siirryn sitten 75 metriä lähemmäs pyramidia ja tulos on tällainen. Ja sama aika-akseli, sama volyymillinen lähestymistapa. Ja kuten näette, niin noin ympäristön äänet hiljenee ja tuo kyseinen niin sanottu ultraääniblokki siis vahvistuu. Ja sitten kun mä pääsen pyramidin huipulle, niin se on tällainen. Eli tässä on niin kuin selkeä yksinkertainen havaintoesitys siitä, mitä tapahtuu ihmisen kuuloalueen ulkopuolella, kun me mennään sinne pyramidin huipulle. Ja tämä voi jotain tehdä uudestaan tämän asian, jos on mittalaitteet siihen. Sitten samanaikaisesti viittasin elektromagnetismia siellä pyramidin huipulla, niin siellä näkyy 3 eri tasoa. Eli tämä 28 kHz, niin se on nyt laskettu 24 plus se varioi. Ja niin kuin sanottu, niin mä oon todennut tämä vaan sillä yhdellä 3D-elektromagnetisen sensorin osalla, eli sillä osalla, joka mittaa siis maasta taipaloiden ja elektromagnetismia. Eli tässäkin on yksi selkeä todiste aiheesta. No sitten Teslaan liittyen, mitä Sepin puhui, niin 2013 mä olin tutkimassa ja mittaamassa näitä mun mittalaitteita, kun liittyen Tesla-teknologiaan tai Gloria Marjanovicin studiossa Parajevossa erittäin mielenkiintoinen reissu, siitä voisi puhua tosi tunne, mutta nyt menee vaan eteenpäin. Sitten päästään takaisin sinne tunneleiden vesiosastoon, joka on juuri avattu. Tämä tässä on niin kuin tällä tavalla menevä pitkään vesikanava, jonka sanotaan olevan yhteydessä pyramidiin. Sen takia hydrofonia käytetään, siis meillä on sukellusveneasioissa käytetään samanlaisia hydrofoneja käytössä, ja ääniä kulkee vedessä huomattavasti nopeammin kuin ilmassa. Eli se on hyvin mielenkiintoinen tutkimusalue. Ja näiden yhteinen koherenssi on hyvin mielenkiintoinen verrattuna siihen, että mitä tapahtuu äänelle vedessä ja ilmassa. Siellä löytyi sitten hyvin mielenkiintoinen piirre, jota on selvitetty vähän Aalto-yliopiston Jukka Paateron kanssa. Hän on siellä energiapuolella lehtorina. Ja tässä on selkeä todiste siitä, että elektromagnetismi ja mekaaniset aallot, eli kuuntelevat aallot, kohtaa. Ja kun tämä asia selvisi Jukalle, niin hän sanoi, että maailmassa on tehty ainoastaan yksi tutkimusvaiheeseen liittyen 60-luvun lopulta, jossa tämä ilmiö on todettu fyysisesti mahdolliseksi, mutta 200 miinus Kelvin asteen lämpötilassa. Ja se on kylmyystilassa. Ja no okei, se tutkimus jatkuu aiheen tiimoille. Tässä se on spektrianalyysillä todistettu, eli tuossa näette taas mun referenssi, ominaisvärähtelytaajuus, se on 64 kiloa, meidän tuonne
mutta tämä sama kaltaisuus, nämä on siis kaksi kertaa, ylempi on elektromagnetismi ja alempi on ääntä. Eli niissä on sama koherenssi tuossa keskivaiheella, niin kuin näette sama muoto. Eli tutkimus perustuu täsmälleen tällaisiin asioihin, jotka on ihan selkeästi nähtävissä plus kuultavissa. Mutta nyt mulla ei ole tätä datasertifikaatiota, jota teen muun muassa Kasan kanssa, niin sitä mulla ei ole tässä mukana ihan johtuen aiheen nopeasta edistymiskuviosta. Mutta tämä on siis kuultavissa ihan korvin ja se on mielenkiintoista kuulostaa. Sitten on tämmöinen maalenkkijärjestelmä, joka on siis äänitekniikassa, sehän on virhe. Niin mä oon tehnyt siitä tämmöisen pienen testikentän, jolla näitä mun sensoreita pystyy käyttämään niin kuin päinvastoin. Eli sitten ohjataan asioita, eli ne antaa, ne värähtelee ja ne aiheuttaa kyseisen painan elektromagnetismille interferenssejä. Niin täällä vasemmalla näette tuon viivan, niin se on 50 Hz, eli normaalisti sähköverkon taajuus. Ja sitten tästä ylöspäin on se, mitä se aiheuttaa yhdessä kampetunnelissa. Ja se aiheuttaa tuollaisen harmonisen, joka on musikaalinen itse asiassa reaktio. Ja mä en ole nähnyt tällaista missään muualla koskaan, siis mun tutkimusjutussa. Eli hyvin mielenkiintoinen paikka tämä kampetunneli, varsinkin virheen kanssa. No sitten miten tämä homma jatkuu, niin se, että mä esitin jo 2014, että tämä koko Visakon laakso, mistä Sami tuossa puhui, niin se, että se ei ole pelkästään joku signaali tästä, vaan siis se koko laakso on yhtä suurta, mahdollisesti suurta koneistoa ETC. Jos ajatellaan, että se on 30 000 vuotta, niin se voi olla mitä vaan. Ja sitten tietysti tämä vesi tässä kohdassa yhdistävänä elementtinä. Mutta niin kuin sanottu, niin kalavasta raamasta pintaa tässä ja katsotaan, mitä tulevaisuus tuo tullessa. No voiko siellä ihmiset paremmin kuin muualla? Voiko siellä ihmiset paremmin? Ihmiset, niin jos siellä on... No mun nähdäkseni mä oon tavannut siellä pelkästään mukavia ihmisiä. Jopa poliisi on mukana siellä. Voin allekirjoittaa. Ja sanotaanko, että siellä... mä tykkään olla siellä. Siis siellä on vähemmän stressiä No tietysti asiat ei ole niin kehittyneet, kun meillä täällä on huipputeknologia Suomessa. Kyllä mä näkisin, että täällä on yhteyksiä täällä. Täällä menkää katsomaan. Jokainen kokee sen itse. Mutta tässä on siis se, mitä mä olen siellä vaan tehnyt. Mä oon tehnyt paljon muutakin, mutta täällä oli tyvistetty 10 minuuttia. Eli kiitoksia kaikille. Ja... Hyvä hetki.